Lämmitys soi, kun moottorijarru alamäessä. Silmäluomet liimaa kiinni, mut duuni kutsuu tiessä. Kahvi mustana, vahvempaa kuin diesel. Sillä pysyy hereillä Kuopiosta Tornioon asti viedä Ferefses. Navi sanoo perillä 2 tunnin päästä. Todellisuudessa 5. Ja vessahätä lisäksi. Radio soittaa samaa biisiä kuin eilenkin. Mut rekkamies laulaa mukana kuin stadionilla, eiks? Jos kahvi loppuu, koko Suomi pysähtyy. Rekkamies erää kahvilla ja kaasulla. Syö hodaria, kun gourmet-luokaa. Kun muut nukkuu pehmeässä sängyssä. Me vedetään yötä läpi kuin sankarit. Rekkamies erää kahvilla ja kaasulla. Selkäjumissa mut aikataulu edellä. Jos joku kysyy onko rankkaa, me vastataan on. Mut joku tämänkin maan pyörittää. Huoltoasemalla tuttu myyjä jo huikkaa. Normaalit kahvet vai isot? Sanon ämpäri kiitos. Lautasella lihapiirakka, joka on nähnyt paremmat päivät. Mut nälkä ei oo koskaan nirso. Rekka tärisee kun vanha pesukone linkouksessa. Mut minä hymyilen, tää on mun toimisto. Ohituksessa henkilöauto kattoo kauhuissaan. Mut rekkamies tietää tasan mitä tekeet. Paperit myöhässä, mut kuljettaja ajoissa. Melkein. Rekkamies elää kahvilla ja kaasulla. Ja vähän hermoilla samalla, kun ruuhka seisoo moottoritiellä. Me mietitään elämän valintoja rauhassa. Rekkamies elää kahvilla ja kaasulla. Ja navigaattori valehtelee aina. 300 metriä perillä, 20 kilometriä myöhemmin ollaan melkein siellä. Vielä yksi keikka, 3 tuntia lisää. Helppo reissu, kaikki pieleen, pieni viive. Koko päivä myöhässä. Rekkamies elää kahvilla ja kaasulla. Ja huumorilla pysy järjissään, kun muut valittaa maanantaista. Me ollaan ajettu jo koko yö läpi. Rekkamies elää kahvilla ja kaasulla. Suomen näkymät eturivistä. Ja vaikka väsyttää ja selkä huutaa, huomenna taas moottori käyntiin. Legendat ei luovuta.